Fitnessurheilija Johannes Leivo on mensfysiikin Suomen mestari sekä viidenneksi sijoittunut maailmanmestari. Leivo noudattaa tiukkaa ruokavaliota sekä kurinalaista treeniohjelmaa pysyäkseen kärjessä. Leivo suosii turvallista ja terveellistä treenaamista salilla rautaa pumpaten. No itselle innostaa salitreenissä eniten se, että pystyy aina joka treenissä haastaa itsensä ja kehittyy. Eli joka kerta niin kun pystyy voittaa itsensä. Ja salitreenistä saa tosi paljon hyötyä niin kuin muihin lajeihin, oheisharjoitteluna ja muuta. Salilta saattaa aika paljon parantaa tai ennaltaehkäistä monia sairauksia ja parantaa sellaista yleistä hyvää oloa ja tämmöistä itsetuntoa monella kohottaa käy salilla. No pärjää tosi hyvin, tosi pitkälle. Ja periaatteessa ei niin kuin missään vaiheessakaan tarvitse välttämättä ottaa mitään lisäravinteita käyttöön. Ja se perusruokavalio on kaiken niin kuin pohja. Eli se on se, mihinkä oikeasti lähdetään rakentamaan sitä. Lisäravinteethan on niin kuin nimensä mukaisesti lisäravinteita. Et kyllä mun mielestä lisäravinteilla on, varsinkin jos pidemmälle mennään harjoittelussa, niin semmoinen oma paikkansa. Ja niistä on hyötyä jonkun verran. Mutta lähinnä se hyöty tulee siitä, että ne on hyvä tai helppo ottaa mukaan esimerkiksi salille, ja sä pystyt suoraan treenin jälkeen syömään niitä. Et kyllä sitten, jos niin kun ihan älyttömiä määriä jotain proteiinia rupeaa syömään, se voisi vaikuttaa munuaisiin ja muuta, mutta että järkevissä määrissä, kun, eli ohjeiden mukaan esimerkiksi käytetään, niin ei pitäisi olla mitään haittaa. Tai suosittelisin niin kun suomalaisia verkkokauppoja, ja niistäkin semmoisia tuotteita tilaamaan, mistä on oikeasti tutkimusta ja näyttöä. Ja että on niin kuin yleisesti käytetty, eli esimerkiksi just tämmöiset herat ja aminohapot. Että ei lähde semmoisia, no voi sanoa, että mitä ihmeellisempi nimi ja hienompia lupauksia, niin sitä todennäköisemmin heittää rahat hukkaan. No totta kai saa, että kyllä esimerkiksi itse on tästä yksi esimerkki, että on, ja itsellä on tosi paljon kavereita myös, ketkä voin sanoa, että on ihan 100% naturaaleja. Ja on pärjätty, kaikki on niin kuin ihan kansainvälisestikin. Eli kyllä se on ehkä semmoinen vähän vanhan liiton juttu, että pitää käyttää jotain hormoneja tai muita. Sillä on tosi paljon erilaisia haittavaikutuksia tai sivuvaikutuksia voi olla kaikilla näillä kielletyillä aineilla. Että esimerkiksi miehillä niin alkaa nännit kasvamaan, niin tulee semmoista gynoa, sitten tulee äkkipikaisuutta, sitten tulee hirveä akne, saattaa tulla monella selkää ja rintaa. Että siitä jää tosi pahat jäljet, niin kuin arvet ihan. Ja sitten on tämmöisiä, naisilla esimerkiksi voi karva alkaa kasvaa naamaa, eli tämä niin kuin perinteinen parta naiselle. Ja naisella miehistyy piirteet, madaltuu ääni ja saattaa klitoriskin kasvaa ulospäin. No fiksuun treenaamiseen niin kannattaa lähteä ihan siitä ruokavaliosta ja levosta. Eli ne on niin kuin ne ihan oikeasti, millä pystyy saamaan sitä tulosta. Että se salitreeniin, niin kuin, totta kai siihenkin pitää panostaa, mutta moni miettii sitä liikaa. Eli se on se lepo ja ravinto, minkä päälle rakennetaan se. Ja salitreenissäkin se fiksu järki mukana, että tehdään sitä, mitä omalla tasolla pystyy tehdä ja itselle sopivia liikkeitä. Eli ei tehdä semmoista, mitä ei osata ja ihan liian isolla painoilla. Että ei kannata lähteä jotain kehorakentajan treeniohjelmaa suoraan kopioimaan, vaan tekee semmoisen, mikä on niinku itselle sopiva.